tuolla joku ranta-asutus. Kerta mulla näitä zombeja nyt on jo perässä, niin miksi, mikä se ettei lisää? Nyt mä näen jo construction cranein ja satama craneja tuolla. Pääseekö soutuveneellä mihinkään? Ei taida päästä. Nyt mä en osaa sanoa muuta. No ei mulla aikaa kauheasti yrittää, kun se ei oo laiturin päästä vaan tässä rannassa. Joo. Noin fanit seuraa mua liian intensiivisesti. Hei mä kuulin, tuolla on ruumis. Kuinkahan kaukana mä oikeesti on? Mä en muista yhtään missä se Komarovo on siellä kartalla. Hei tuolla on warehouse. Sieltä voi löytyy Winchestereita ja muita kivoja. Sinne vaan. Osa samalla pääsee katsoa, että mikä paikka tää on. Onks siellä yksinään yksi warehouse vai? Onks niinku rannassa nyt jossain? Ei oo rannassa. Oot sä minkälaisessa kohdassa? Mettää. Niitä on graffakysi. Mä en tunnista, toi on joku tosi vaikee mestan nimi. Ei mä oon rannua, tässä on aika leveä tää ranta. Missä päin se warehouse on? Junaradan vieressä. No okei, okay, sitten. Hetkinen! Mulla on ihan helvetisti näitä zombeikin perässä. Niin... Se on lyhyt kauhaus. Mä en koskaan nähnyt tommosia lyhyitä kauhausseja. Ja lato. Täällä on myöskin ruumis. Sillä on Winchesteri. Thank you very much. Joka ovesta tulee nyt zombeja. Ai mulla ei oo ammuksia tähän. Okei. Selvä. Hätä ei ole tämän näköinen. Vielä on monta sisätilahuonetta mihin, tai rakennusta mihin juosta. Täälläkin on ruumis. Sillä on flashlight. Joo. Täällä just tuossa huomasin, että se airfieldin niin kuin eteläpuolella on tollasia ei tavallisen näköisiä sotilasteltoja. Se on ilmeisesti joku leiri. Tai toi näyttää vaan niinku sellaiset tyyliin pakolaisleirin tyyliseltä. Okei, mä löysin liin. Mut ei ammuksia. Mulla ei oo ammuksia, mut mulla on ase. Tossa on jotain hauleja. Please. Please, ole Winchesteri. Ei ole. Näköjään mä kadotin ne zombit kyllä tässä hässäkässä. Ja framerate on sellainen turvallinen 12. Nää on varmaan aika tuoreita kuolemia, koska täällä ei oo panoksia missään. Mä varmaan vaan kerännyt hirveen junan ja sitten tullut kuolleeksi, niin... Taas Winchesteri. Mutta ei kuteja siihen. Hauleja. Vääriä hauleja. Jouskari. Ja yksi nuoli. Parempi se on kuin mun nykyinen aseistus.
Nyt me ei oo vähän tota... mielenkiintoiseksi. Piti katsoa niin kuin oikeassa elämässä taaksepäin, että paljon kello on. Niin laitoin altin pohjaan ja rupesin katsomaan niin kuin teitsilässä taaksepäin. Oho! Ei mennyt ihan putkeenkaan. Hopperi tuli jostain perseestä yhtäkkiä. Oi saatana! Niin huono frame rate, että mä en näe mitä mä teen. No, nyt mä hukkaan ton kivasti tolleen noita zombin, kun mä kiersin takas sisään. Tää oli stopped, tää tyyppi. Siinä oli paljon ruokaa ja muuta kivaa. Ei tää kyllä yhtään kivaa, tää frame rate oikeesti. Ihan saatanan kauhean. Mulla on 10 täällä näin. Mä en niinku oo koskaan ollut tässä paikassa, niin mä en tiedä onko se... Liittyykö se vaan tähän mestaan. Sanotaanko näin, että on ainakin haastavaa yrittää osua 10 freimillä jouskarilla mihinkään. Mitä tuolla on tuolla vessassa? Siellä jotain tavaraa kyllä. Siinä on kans pellettiä johonkin aseeseen. Jos vaan saisin luuttia niitä, mutta kun tää aina bugittaa, niin sikana näissä vessoissa. Paskahuus. Ne on kyllä jo vaikeita. Kun ne menee sinne jotenkin oudosti, ettei pääse. Haa, altapäin toimii hyvin. No se täytyy vähän... Jes, mä löysin Winchesterin kuteja. Voisin kerran hakea sitten Winchesterin taas. Jaha, se näki mut.
No, ainakin tässä tulee sitten paljon tätä zombeilta pakenemista. Viisas peli. Heitti mun Winchester-slugit pois. Mä otin Winchesterin. Tintintin. Tosin jos ne on niitä slugeja, missä on vaan kaksi niinku yhdessä, niin silloin ne on sille tupla tiippuisella hautalla. Joo, mä tiedän. Nyt noita tulee sit vähän enemmänkin. Se nyt oli odotettu. Oh, fuck! Ne juoksee ladoissa sisällä näköjään. Ja vielä laatikoiden läpi. Ja mun framerateillä. Mä vuodan verta ja niitä tulee vaan lisää. Ja toi on laatikon läpi. Ei, Jesus, nää on hankalia. Kahdeksan kutia jäljellä. Make them count. Tosin tällä 10 frameillä se on aika mahdotonta. Näin ne varmaan ne muutkin täällä päin. Joo. Aika paljon zombeja. Nää on oikeesti loputtomia, nyt tulee vaan enemmän ennen. Nyt siinä on jo 5 tulossa portaita ylös, mulla on 4 vuotta. Hyppä alas! Älä kuole! Kuolen. Etkä! Kyllä. Voi hitto. Ei ollut vaihtoehtoja.